Lasse Kukkonen, ensinnäkin onnittelut finaalipaikasta. Kovan taistelun jälkeen IFK kaatui tänään numeroin 2-1 ja paikka finaaliin irtosi sillä. Kommentit tuosta tämän iltaista kamppailusta. No aika pienoskossa koko sarja, tosi tasasta vääntöä ja kaksi huippumolaria ja hyvät joukkueet pelasivat. Mutta ehkä me oltiin pikkusen kuitenkin parempia ja ainakin omasta mielestä ansaittiin paikka finaaliin. Että oli kyllä hyvä joukkue vastassa ja hieno sarja. Että uskoisin, että tänään hallissa oli aika paljon tyytyväisiä ihmisiä ja niin oli varmasti viimeksi Helsingissäkin. Että isoja tunteita ja hyviä pelejä ja just semmoista niin kuin playoff-keikon pitää ollakin. Ainakin tuonne lehtereille välittyy, että sulta henkilökohtaisesti oli aika iso suoritus tänään. Mitä ajatuksia omasta pelistä? No joo, ei nyt sen kummempia. Pelattiin hyvää peli joukkona ja hienon oli nähdä. Meillä on kasvettu aika paljon siitä, kun tämä joukko lähti tekemään matkaa viime keväänä, niin on kasvettu aika paljon ja nyt päästään tavoittelemaan sitä pikkupojan unelmaa. Ja hieno homma, ollaan tehty kovasti töitä ja ollaan varmasti valmiita, kun matka jatkuu. Minkä verran ajatukset ehditti jo kääntää tuonne Tampereelle päin? No ei tässä kauheasti ole, mutta saadaan kyllä varmaan se kaikkein kovin nyt sitten vastaa, että ei ole sattumatta Tappara joka vuosi on näissä finaaleissa ja erittäin hyvä paikka ja saadaan varmasti huippupelejä niin kuin tässä vaiheessa pitää ollakin ja hienoja vääntöjä ja huippujoukkojen vastassa, niin meidän pitää pystyä vähän vielä kasvamaan.